Moi, täällä on Jassu ja Finn.killer. Ei Finn.killer. Niin. Me pelataan FIFA 15 ja Mulla on asioita. mä aloitan. Elikkä minä jos on samalla puolella, paitsi jossain vaiheessa ehkä No niin, mä tuun nyt tänne. vastakkain. Hei joo! Mä oon liikaa kattonut. Hei saa, aloitus. Sä syödät mulle. Niin, ja päätä suunta. Eli me pelattiin jo tästä tuon 1,5 aikaa, että... Se on niinku 0-0. Paitsi mulla oli se yksi hyvä Niin se melkein meni, mut se oli yläkerran. Oi. Ja sun menetti pallon. Jassu. Oh. Joo. Hyvin sulkeita pelaamaan, vaikka meillä on täydet tähät ja noilla on niinku 1,5. No. Pelasi. Syödä. Heti. No, ja sit ollaan aika hiljaa, kun keskitytään. Keskitys. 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 Perä! Ui, melkein. Melkein. On pallo! Eikö se muu kampase? Okei, tehnyt. Kappase. Joo, Peino. Nois tulee punainen. Keltainen. Eikö sit pitäis olla yleensä punainen? Ei, vaan mun mielestä 380. Näkyykö toi? Tää ykkönen. Näkyy.